No niin, taas ollaan täällä Nomen SM:n karsintapäivän numero 2 ja tässä on vieressä kilpailija numero 41 Janne Järvinen Sileenkarvasen noutajan kanssa tässä ja Jannelta voitais kysyä, ootko aikaisemmin ollut täällä SM Nomessa? Eka kertaa. Ensimmäistä kertaa Kyllä. mukana. Ootko seurannut päivän koetta, minkälaisia tehtäviä sinun mielestä on tänään? Kyllä mä tuossa aamulla kävin muutaman koiran seuraamassa. Ei mitenkään ihmeellistä. Mentaalireenillä meni. Kyllä, eli henkinen valmentautuminen myös tällä koerkolla harjoitusohjelmassa. Onko minkälaisia muita harjoitteita? Oletteko johonkin tiettyyn tehtävään valmistautunut hyvin esimerkiksi? Kaikkiin tehtäviin on hyvin valmistauduttu. Hyvin nukuttu, päiväunet valmiussa. Keskusteltu koiran kanssa tehtävä, kun käytiin katsomassa. Oletteko syönyt? Erittäin. Kyllä. No, onko joku tietty tehtävä tänään, mikä saattaisi aiheuttaa vaikeuksia? Kaikki tehtävät. Kaikki tehtävät Ne on tehtävissä. Kyllä. Mitä luulet, minkälainen on tämän päivän taso ollut muuten? Oletko seurannut sen verran? Mitä näyttää? No, aamulla pari koiraa on nähnyt, en osaa sanoa, mutta kuullut huhuja, että aika vaikeeta on ollut. Selvä. Oikein paljon toivotetaan onnea teille päivän kokeeseen ja sitä kautta matka sunnuntai finaaliin. Paljon onnea. Joo, kiitoksia.